niin Johanna, mitäs tutkiva oppimisen kuulumisia? Meillä nyt siis työssäoppiminen on alkanut meidän opiskelijoilla tämän jakson alussa. Mä olen käynyt kaikkien 9 luona ja tarkistanut, että blogit, ne mun 9 ohjattavaa, Paulalla on toiset 9. Muutama blogi on vielä tulossa. Yksi haluaa tehdä videoblogin ja yksi haluaa tehdä ääniblogin. Mä en tiedä miten niiden kanssa käy, koska ne on ne just mitä puuttuu. Tää blogien tekeminen on se tämän hetken homma. Mitäs Mikan kuulumisia? No mulla taas toppijakso on loppunut, eli blogit on tehty ja arvioinnit on nyt menossa. Tännekin on suurimmaksi osaksi tehty. Ja oikeastaan seuraava, mikä nyt tähän projektiin liittyy, niin meidän pitäisi löytää aika sitten oppilaiden kanssa sellaiselle palautekeskustelulle, että missä niputetaan yhteen nämä kokemukset, mitä nyt tästä jaksosta sitten tuli. Ja sitten tietysti jatkuu muutaman opiskelijan kanssa. Eli nyt yksi jatkaa edelleen työpajassa ja siellä se blogi pyörii ja sitten 3 lähti nyt työssäoppimisjaksolle koko kevääksi. Katsotaan sitten, jos ne saadaan jotenkin niputettua tähän. Siinä on meidän tämänhetkiset jutut. Mitäs Laura? Kysyppä joku toinen kysymys. Hyvää kuuluu. Mä oon ruotsiakin opetellut vähän. Kyllä itekin. Niin aika huonosti kyllä meni se, mutta pari pikkuvirhettä oli sarjakuvassa. Siis Sahujen kanssa teoriaopinnoissa tutkitaan ja opitaan. Menoa suunnitellaan ja itse asiassa teoriaopinnoissa on ollut niin kova vauhti, että en ole kerännyt hirveästi sitä työssäoppimista vielä miettiä, mutta nyt pitää oikeasti ruveta sitä pohtia. Tästä eteenpäin. Hyvin menee. Portfoliojuttuja kokeiltiin joulun molemmin toisin puolin. Ja onnistui vähän niin ja näin, mutta se oli sellainen kokeilu. Laitteita hyödynnettiin ainakin jonkun verran. Tiedä mitä jatkossa. Varmaan sinne toppiin jotain keksitään. Olin siellä Savonlinnassa siellä verkostotapaamisessa ja siellä oli ihan tosi mukava edustaa Salpauksen opettajia, eli me oltiin tehty paljon. Ja siitä on muistio tuolla Wikissä, voi katsoa tarkemmin, että mitä siellä oli. Opiskelijan blogi, niin että siellä on ne arviointikriteerit niin kuin tunnisteissa, niin se olisi tosi hyvä juttu. Se jäsentäisi sitä ja sitä blogia, että sitä voi miettiä jatkossa. Nämähän on Topo ja tutkiva semmoinen vähän niin kuin sisarha. Enemmän yhteistyötä, koska niillä on tosi samantapaiset tavoitteet, vaikka sitten lähtökohdat tai sellaiset toteutustapa on aika erilainen. Katsotaan sitä sitten jatkossa.